No mulla oli aika selvä jo niin kuin silleen aika alussa se, että mä haluan lähteä niin kuin tekemään just tätä alaa. No läksyjä tuli enemmän, totta kai. Ja kyllähän niin kuin täällä joutuu tekemään enemmän töitä. Mut sit mistä mä oon eniten tykännyt, että ihmiset on tosi motivoituneita. Parasta opiskelussa on ollut se, että kun ollaan tuolla keittiössä ja siellä on niin tiiviisti ollaan toisten kanssa tekemisissä, niin siinä niin kuin väkisinkin porukka alkaa hitsautumaan yhteen. Ja siellä tulee semmoinen hyvä yhteishenki, että kaikkien kanssa pystyy tekemään töitä. Mä tulin lukioon, koska mä halusin semmoista perusyleissivistystä ja sitten oppia enemmän yleisesti aineista. Ja lukio on itse asiassa aina ollut mun semmoinen unelma. Mä valitsin ammatillisen koulutuksen ehkä sen takia, koska täältä pääsee nopeammin ehkä työelämään ja mä tiedän, mitä mä haluan tehdä. Opiskelu tapahtuu työsaleissa, työmailla ja ihan aidoilla työpaikoilla. Lukio-opinnot on tarjonnut minulle mahdollisuuden opiskella itseäni kiinnostavia aineita samanhenkisten ihmisten kanssa. Ja siellä pystyy keskittymään niihin aineisiin, mistä itse tykkää, niihin pystyy syventymäänkin sitten paljon enemmän. Paljonhan me on mietitty, että miten me autetaan sitä uutta lukiolaista. On oma ryhmän ohjaaja, on opettajat, on opo. Urheiluvalmennus antaa mulle mahdollisuuksia kehittyä lajissa ja tulla paljon paremmaksi. Kun hakee ammatilliseen koulutukseen, niin ei tarvitse olla ammattilainen. Se antaa niin hyvät lähtökohdat sille sun tulevaisuudelle ja myöskin työllistymiselle ennen kaikkea. Mä tulin lukioon siksi, että mä halusin pitää kaikki mahdollisuudet niin kuin tulevaisuudessa auki. Voin sitten myöhemmin, jos tulee vaikka muutoksia ajatuksia, niin päättää, että minne mä haluan jatkaa tästä.